Oppitunti 1. Tehtävien hallinta. On hyödyllistä käyttää suunnittelijaa tai digitaalisia työkaluja tehtävien ja määräaikojen seuraamiseen. Täysin. Järjestäytyminen on avainasemassa projektien tehokkaassa hallinnassa. Huomaan, että tehtävieni visualisointi auttaa minua pysymään keskittyneenä ja motivoituneena. Kyllä, kaiken näkeminen voi vähentää stressiä ja parantaa tuottavuutta. Käytän mieluummin sovelluksia, jotka lähettävät muistutuksia tulevista määräajoista. Se on fiksu strategia. Se varmistaa, että mikään ei liuku halkeamien läpi. Jaetaan vinkkejä siitä, mitkä työkalut sopivat parhaiten meille jokaiselle. Hieno idea. Voimme luoda järjestelmän, joka sopii molempiin tarpeisiimme. Olen innoissani voidessani parantaa tuottavuuttamme yhdessä. Oppitunti 2. Ulkona syöminen. Se on hyvä pointti. Olen syönyt paljon ulkona viime aikoina, mikä ei ole ihanteellinen. Ymmärrän. Ulkona syöminen voi todellakin lisätä sekä kaloreita että kustannuksia. Kyllä, olen huomannut, että kulutusni ovat lisääntyneet, eikä terveytenikään ole hyvä. Tähän tapaan on helppo pudota, varsinkin kiireisten aikataulujen yhteydessä. Täysin. Minun täytyy palata ruoanlaittoon enemmän kotona. Kotona ruoanlaitto voi olla terveellisempää ja taloudellisempaa. Täsmälleen. Lisäksi on hauskaa kokeilla uusia reseptejä. Kyllä. Haluaisin jakaa reseptejä, jos olet kiinnostunut. Se olisi mahtavaa. Suunnitellaan pian yhteinen ruoanlaitto. Oppitunti 3. Matkasuunnitelmat. Uskon pärjääväni viikon päästä. Pitäisikö minun vuokrata auto vai käyttää omaa? Se riippuu siitä, minne olet menossa ja kuinka paljon aiot ajaa. Haluan tutustua useisiin alueisiin, joten autosta voi olla hyötyä. Auton vuokraaminen saattaa antaa sinulle enemmän joustavuutta vierailla syrjäisissä paikoissa. Totta. Lisäksi minun ei tarvitsisi huolehtia oman autoni kulumisesta. Täsmälleen. Se on usein sen arvoista mukavuuden ja mielenrauhan vuoksi. Selvittelen vuokravaihtoehtoja ja katson, mitä on tarjolla. Kuulostaa suunnitelmalta. Kerro minulle, jos tarvitset apua. Arvostan sitä. Odotan tätä matkaa. Oppitunti 4. Pelon voittaminen. Sinun tavoitteesi, ei tuomio. Pelkään vain niin pettymystä. On täysin normaalia tuntea näin, kun tavoittelee jotain tärkeää. Kyllä, haluan todella menestyä, mutta samalla pelkään epäonnistumista. Muista, että virheiden tekeminen on osa oppimisprosessia. Se on totta. Minun on siirrettävä painopisteni pelosta kasvuun. Täysin. Takaiskut voivat usein johtaa arvokkaisiin oppitunteihin. Arvostan tukeasi, se auttaa minua tuntemaan oloni itsevarmemmaksi. Olen täällä sinua varten. Juhlitaan jokaista ottamasi askelta, olipa se kuinka pieni tahansa. Kiitos. Olen sitoutunut voittamaan tämän pelon ja jatkamaan eteenpäin. Oppitunti 5. Ostosasetukset. Menen mieluummin arkisin välttääkseni kiirettä. Se on fiksu valinta. Viikonloput voivat olla niin täynnä. Kyllä. On paljon hauskempaa, kun kaupat ovat vähemmän kiireisiä.
Olen täysin samaa mieltä. Se mahdollistaa rennomman ostokokemuksen. Mitä ostit viimeisellä kauppamatkallasi? Löysin hyviä tarjouksia tuoretuotteista ja välipaloista. Se kuulostaa kivalta. Rakastan löytää hyviä löytöjä. Minä myös. Se tekee ostoksista palkitsevamman. Suunnitellaan seuraava matkamme yhdessä arkipäivän aikana. Oppitunti 6. Asiakaspalvelu. Se on minun iloni. Pyrimme tekemään vierailustasi mahdollisimman mukavan. Kiitos. Arvostan todella erinomaista palvelua täällä. Meille on tärkeää, että vieraat tuntevat olevansa tervetulleita ja arvostettuja. Näen sen. Se tekee suuren eron kokonaiskokemuksessa. Kyllä. Haluamme varmistaa, että sinulla on kaikki mitä tarvitset oleskelusi aikana. Tunnen olevani hyvin hoidettu, ja se lisää nautintoa. Juuri siihen pyrimme. Sinun onnellisuutesi on prioriteettimme. Kiitos, että menit yli ja pidemmälle. Se on meidän ilomme. Nauti ajasta täällä ja kerro meille, jos tarvitset jotain. Oppitunti 7. Verkkokauppa. En ollut ajatellut sitä. Verkkokauppa olisi myös kätevä. Kyllä, se säästää aikaa ja antaa sinun vertailla hintoja helposti. Täsmälleen. Lisäksi voit tehdä ostoksia mukavasti kotoa käsin. Se on totta. Se on erityisen mukavaa päivinä, jolloin ei huvita mennä ulos. Rakastan sitä, kuinka monta vaihtoehtoa on nyt saatavilla verkossa. Kyllä. Löydät melkein kaiken vain muutamalla napsautuksella. Selataanpa verkkokauppoja myöhemmin yhdessä. Hyvä idea. Voimme etsiä tarjouksia ja jakaa suosituksia. Odotan innolla, mitä voimme löytää. Oppitunti 8. Sopimusten viimeistely. Se on meille tärkeää. Viimeistele sopimus kirjallisesti. Täysin. Kaiken dokumentointi varmistaa selkeyden molemmille osapuolille. Kyllä, se suojelee meitä ja tekee ehdot selväksi kaikille osapuolille. Olen samaa mieltä. Se on ammattimainen tapa hoitaa liikeasioita. Kun olemme saaneet sen kirjallisesti, voimme molemmat tuntea olonsa turvalliseksi eteenpäin. Täsmälleen. Teen sopimusluonnoksen ja lähetän sen tarkistettavaksi. Täydellinen. Varmistan, että tarkistan sen perusteellisesti. Hienoa. Pyritään saamaan tämä valmiiksi viikon loppuun mennessä. Kuulostaa vakaalta suunnitelmalta. Odotan innolla tämän päättämistä. Oppitunti 9. Lapsuuden muistot. Lapsena muistan rakentaneeni hiekkalinnoja ystävieni kanssa. Se kuulostaa niin hauskalta. Vietitkö paljon aikaa järvellä? Kyllä, uisimme järvessä koko päivän ja nautimme auringosta. Nämä on niin mahtavia muistoja. Tykkäsin myös leikkiä veden äärellä. Se oli täydellinen kesäaktiviteetti ikäisilleni lapsille. Täysin. Kesäpäivissä järven rannalla on jotain maagista. Kilpaisimme siitä, kuka pystyisi rakentamaan korkeimman hiekkalinnan.
Sen on täytynyt olla jännittävää. Oletko koskaan voittanut? Joskus. Mutta hauskaa oli itse kokemuksessa. Oppitunti 10. Kestävän kehityksen tietoisuus. Kiinnostus kestävää kehitystä kohtaan on nykyään kasvavaa. Täysin. Uskon, että siitä on tulossa prioriteetti monille ihmisille. Kyllä, yhä useammat ihmiset etsivät tapoja vähentää ympäristövaikutuksiaan. Se on totta. On hienoa nähdä yhteisöjen kokoontuvan yhteen tämän asian puolesta. Uskon, että koulutuksella on valtava rooli tietoisuuden lisäämisessä. Ehdottomasti. Ihmisten on ymmärrettävä kestävien käytäntöjen merkitys. Ja se alkaa pienistä muutoksista jokapäiväisessä elämässämme. Kyllä, pienetkin teot voivat johtaa merkittäviin eroihin. Toivon, että tämä trendi jatkaa kasvuaan myös tulevaisuudessa. Oppitunti 11. Harjoitusvalinnat. Jotkut tekevät harjoituksia kuntosalilla, kun taas toiset haluavat vain käydä kävelyllä. Kyllä, on monia tapoja pysyä aktiivisena. Luulen, että kyse on siitä, että löydät itsellesi parhaiten sopivan. Täysin. Erilaiset aktiviteetit sopivat erilaisiin elämäntapoihin. Nautin sen yhdistämisestä sekä kuntosalitreeneihin että ulkona kävelyihin. Se on hieno lähestymistapa. Se pitää asiat mielenkiintoisena ja hauskana. Kyllä, ja se auttaa ylläpitämään motivaatiota pysyä kunnossa. Olen samaa mieltä. Mikä on suosikkitapasi harjoitella? Rakastan juosta puistossa, kun sää on hyvä. Oppitunti 12. Ilmaisun rohkaiseminen. Kyllä, mutta en ole varma, kuinka se tehdään tehokkaasti. Yksi tapa on rohkaista heitä ilmaisemaan ajatuksensa avoimesti. Se on hyvä idea. Turvallisen tilan luominen jakamiseen on tärkeää. Täysin. Se auttaa ihmisiä tuntemaan itsensä arvostetuiksi ja kuulluiksi. Aktiivinen kuuntelu on mielestäni myös keskeinen osa prosessia. Kyllä, aidon kiinnostuksen osoittaminen voi vaikuttaa paljon. Yritän ottaa nämä strategiat käyttöön ensi kerralla. Hienoa. Kyse on avoimen viestinnän edistämisestä. Olen innoissani nähdessäni, kuinka se parantaa vuorovaikutusta. Oppitunti 13. Pyyhkeiden maksut. Onko hotellissa lisämaksu ylimääräisistä pyyhkeistä? Ei, niistä ei peritä lisämaksua. Se on hienoa kuulla. Se tekee viihtymisestä helpompaa. Täysin. On mukavaa saada kaikki tarvitsemamme ilman lisäkustannuksia. Arvostan paikkoja, jotka kertovat suoraan käytännöistään. Kyllä, läpinäkyvyys on hyvän asiakaskokemuksen avain. Tunnen oloni rennommaksi, kun tiedän, ettei minulta veloiteta ylimääräisistä pyyhkeistä. Täsmälleen. Pienet asiat parantavat oleskeluamme. Odotan innolla, että pääsen nauttimaan ajastamme ilman huolia. Oppitunti 14. Työn katkaiseminen. Se on hienoa. Onko koskaan vaikeaa irrottaa työelämästä kokonaan? Kyllä, joskus voi olla haaste sammuttaa työaivoni. Ymmärrän. Tämän tasapainon löytäminen on hyvinvoinnille välttämätöntä. Täysin. Yritän asettaa rajoja auttaakseni sitä.
Se on fiksu lähestymistapa. On tärkeää priorisoida seisokit. Kyllä, se auttaa minua latautumaan ja olemaan tuottavampi myöhemmin. Minun täytyy työstää sitä itse. Se vaatii harjoittelua, mutta se on lopulta sen arvoista. Tuetaan toisiamme näiden rajojen asettamisessa. Oppitunti 15. Ongelmien tiedostaminen. Uskon, että on todisteita siitä, että yhä useammat ihmiset heräävät kohtaamiimme ongelmiin. Täysin. On rohkaisevaa nähdä tämä tietoisuuden muutos. Kyllä, ihmiset ovat yhä enemmän sitoutuneita sosiaalisiin ja ympäristöasioihin. Uskon, että sosiaalisessa mediassa on tärkeä rooli tiedon levittämisessä. Ehdottomasti. Se mahdollistaa ideoiden ja aloitteiden nopean jakamisen. On jännittävää ajatella positiivisen muutoksen mahdollisuuksia. Kyllä, kollektiivinen toiminta voi johtaa vaikuttaviin tuloksiin. Olen optimistinen tulevaisuuden suhteen, jos pidämme tämän vauhdin. Jatkakaamme tietoisuuden ja sitoutumisen puolustamista. Oppitunti 16. Tuoreet hedelmät. Hedelmät ovat erittäin tuoreita ja herkullisia tilalla. Se kuulostaa upealta. Mikään ei ole samanlaista kuin tuoretuotteet. Kyllä, tilan omistaja antoi kaikille maistaa parhaita hedelmiään. Sen on täytynyt olla niin herkkua. Tykkään kokeilla kauden hedelmiä. Täysin. On hämmästyttävää, kuinka paljon paremmalta ne maistuvat tuoreena. Olen samaa mieltä. Sillä on suuri ero myös resepteissä. Olen innoissani voidessani lisätä tuoreita hedelmiä aterioihini. Kyllä. Se on terveellinen valinta, joka on myös virkistävä. Suunnitellaan yhdessä vierailu tälle maatilalle pian. Oppitunti 17. Paikallisia herkkuja. Hei! Oletko maistanut mielenkiintoisia paikallisia ruokia matkoillasi? Kyllä, minulla on. Maistoin äskettäin hämmästyttävää katuruokaa, joka oli täynnä makua. Se kuulostaa ihanalta. Mitä päädyit yrittämään? Minulla oli näitä mausteisia takoja, joiden päällä oli tuoretta salsaa ja avokadoa. Vau, kuulostaa herkulliselta. Pidän siitä, että paikalliset ruuat heijastavat usein kulttuuria. Täysin. Ruoka on niin hieno tapa kokea paikka. Oletko kokeillut jälkiruokia tai välipaloja siellä ollessasi? Kyllä. Minulla oli perinteinen kookokoomussella ja riisillä tehty jälkiruoka, ja se oli taivaallista. Minun on lisättävä ne pakollisten ruokien listalleni. Oppitunti 18. Valmistumismuistoja. En koskaan unohda sitä hetkeä, jolloin seisoimme siellä hiljaa mustissa pukuissamme. Kyllä, se oli niin tunteellinen päivä. Teimme niin kovasti töitä päästäksemme sinne. Täysin. Valokuvat tuosta päivästä todella taltioivat tuntemamme ilon ja ylpeyden. On sääli, että osa noista kauniista kuvista ei löytänyt ostajaa. Kyllä, se on yllättävää. Niitä olisi kaikkien pitänyt vaalia. Mutta luomamme muistot ovat lopulta tärkeitä. Olen samaa mieltä. Tuo päivä merkitsi uuden luvun alkua elämässämme. Ehdottomasti. Pidetään ne muistot elossa. Kyllä,
Meidän pitäisi suunnitella jälleennäkeminen juhlistaaksemme yhteistä matkaamme. Oppitunti 19. Rakennushistoria. Kaupunki rakennetaan kokonaan uudelleen, mikä on jännittävää. Kyllä, mutta on kiehtovaa, kuinka se jatkoi laajentumistaan vuosien varrella. Täysin. Vuonna 1882 rakennettiin ensimmäinen pilvenpiirtäjä, joka muutti horisonttia pysyvästi. Se oli keskeinen hetki arkkitehtuurissa ja kaupunkikehityksessä. Kyllä. Se tasoitti tietä entistä korkeammille ja innovatiivisemmille rakennuksille. Rakastan sitä, kuinka historia muokkaa paikkoja, joissa elämme nykyään. Jokainen rakennus kertoo tarinan, joka kuvastaa aikakautta, jolle se rakennettiin. Täsmälleen. En malta odottaa, miltä uudet rakenteet näyttävät. Tutustutaan kaupungin historiaan yhdessä seuraavalla retkellämme. Oppitunti 20. Matkasuunnitelmat. Luulen, että luotan matkoillani enimmäkseen juniin. Kuulostaa mahtavalta suunnitelmalta. Junat ovat yleensä kätevämpiä ja luotettavampia pitkillä matkoilla. Kyllä, ja rakastan kauniita näkymiä, joita saat matkustaessasi junalla. Täysin. Se on rentouttava tapa nähdä maaseutua. Lisäksi voin käyttää ajan lukemiseen tai musiikin nauttimiseen. Se on täydellinen tapa tehdä matkasta nautinnollinen. Tarkistan myös juna-aikataulut löytääkseni parhaat ajat. Hyvä idea. Ennakkosuunnittelu varmistaa sujuvan matkan. Olen innoissani tulevista seikkailuistani. Oppitunti 20. Kompromissin löytäminen. Entä jos kokoaisit puolivälissä tämän asian? Se voisi toimia. Se on hyvä tapa löytää yhteinen sävel. Täsmälleen. Tapaaminen puolivälissä antaa meille mahdollisuuden tehdä kompromisseja ehdoista. Kyllä, se osoittaa, että olemme molemmat halukkaita tekemään yhteistyötä. Uskon, että tämä lähestymistapa johtaa parempaan lopputulokseen meille molemmille. Täysin. Viestintä on avainasemassa sopimusten tekemisessä. Olen iloinen, että olemme molemmat avoimia keskustelemaan tästä avoimesti. Kyllä, on tärkeää jatkaa dialogia. Selvitetään, mitä meidän molempien tarvitsee, jotta tämä toimisi. Oppitunti 22. Aamiainen. Sisältyykö aamiainen hotellin hintaan? Kyllä, hinnat sisältävät aamiaisen kahdelle, mikä on hienoa. Se on upeaa. Se tekee aamuista meille paljon helpompaa. Täysin. Tykkään aloittaa päivä hyvällä ruualla. Lisäksi se on mukava tapa saada lisäpolttoainetta seikkailuihimme. Kyllä. Yhdessä syöminen on loistava tapa yhdistää joka aamu. En malta odottaa, mitä aamiaisvaihtoehtoja heillä on. En minäkään. Varmista, että kokeillaan kaikkea. Siitä tulee niin herkullinen aloitus päivällemme. Oppitunti 23. Näyttelyn suunnittelu. Meidän pitäisi mennä jokaisen näyttelyn kanssa varmistaaksemme yhtenäisen teeman. Hyvä pointti. Se on välttämätöntä kokonaiskokemuksen kannalta. Kyllä, johdonmukainen teema houkuttelee kävijöitä tehokkaammin. Mielestäni jokaisessa näyttelyssä pitäisi olla myös interaktiivisia elementtejä. Se on hieno idea. Se tekee kokemuksesta ikimuistoisemman. Kyllä,
Ihmiset rakastavat osallistua ja olla tekemisissä näyttöjen kanssa. Aivoriihimme joitain interaktiivisia ideoita, jotka sopivat teemaamme. Täysin. Yhteistyö tässä toteuttaa visiomme. Odotan innolla, kuinka se kaikki yhdistyy. Oppitunti 24. Hotellin valinta. Selvä. Mitä kriteerejä minun tulee ottaa huomioon hotellia valittaessa? No, sijainti on ratkaiseva. Haluat olla lähellä nähtävyyksiä, joihin aiot vierailla. Tuossa on järkeä. Mitä muuta minun pitäisi muistaa? Palvelut ovat myös tärkeitä, kuten ilmainen aamiainen tai wifi. Täysin. Näillä pienillä eduilla voi olla suuri merkitys. Kyllä, äläkä unohda tarkistaa muiden vieraiden arvostelut. Hieno neuvo. Otan aina palautetta vastaan ennen kuin teen päätöksen. Se on fiksu tapa varmistaa, että valitset laadukkaan paikan. Teen tarkistuslistan pitääkseni kaiken järjestyksessä. Oppitunti 25. Second hand smoke. On huolestuttavaa ajatella toisen ihmisen savun hengittämistä. Olen samaa mieltä. Jos päätän olla polttamatta itse, minun ei pitäisi joutua käsittelemään sitä. Täsmälleen. On tärkeää suojella terveyttämme julkisissa tiloissa. Kyllä, ja monissa paikoissa sovelletaan nyt tiukempia tupakointisääntöjä. Se on positiivinen askel. Se kannustaa terveellisempään ympäristöön. Ehdottomasti. Mielestäni jokainen ansaitsee nauttia puhtaasta ilmasta. Puolustakaamme savuttomia alueita kaikkialla. Täysin. Kyse on paremman kokemuksen luomisesta kaikille. Olen iloinen, että olemme samoilla linjoilla tässä asiassa. Oppitunti 26. Virkistäviä juomia. Mahtava! Juomaks teen kotitekoista limonadia. Se kuulostaa virkistävältä. Rakastan kotitekoista limonadia kuumana päivänä. Kyllä, se on paljon parempi kuin kaupasta ostetut versiot. Täysin. Voit säätää makeutta mielesi mukaan. Täsmälleen. Lisäksi tuoreiden sitruunoiden käyttö tekee mausta valtavan eron. Melkein voin jo maistaa sitä. Lisäätkö erityisiä ainesosia? Ajattelin lisätä vähän minttua virkistävänä käänteenä. Se on hieno idea. Minttu täydentää limonadia täydellisesti. Olen innoissani voidessani palvella sitä kokouksessamme. Oppitunti 27.0. Pukeutumiskoodi. Pitäisikö minun pukeutua tapahtumaan ylös vai alas? Se on hyvä kysymys. Riippuu todella paikasta. Tarkistan pukukoodin varmistaakseni, että istun. Kyllä, on aina parasta sovittaa tapahtuman tunnelmaan. Niin, ja etsin kenkäparin, jotka ovat sekä tyylikkäitä että mukavia. Se on fiksu valinta. Mukavuus on avainasemassa varsinkin pidemmissä tapahtumissa. Haluan nauttia itsestäni huolehtimatta asustani. Täysin. Koordinoidaan ulkonäkömme yhtenäisen ulkonäön saavuttamiseksi. Kuulostaa suunnitelmalta. Odotan sitä innolla. Oppitunti 28. Terveys ja ympäristö.
Terveys ja ympäristö liittyvät läheisesti toisiinsa, vai mitä? Täysin. Planeettastamme huolehtiminen vaikuttaa suoraan hyvinvointiimme. Lisäksi luomuruoka tukee usein sekä henkilökohtaista terveyttä että ympäristön kestävyyttä. Kyllä. Luomutuotteiden valitseminen voi vähentää haitallisia kemikaaleja kehossamme ja maaperässä. On kiehtovaa, kuinka valintamme voivat vaikuttaa sekä terveyteemme että ekosysteemiin. Todellakin. Paikallisen ruoan syöminen vähentää myös hiilijalanjälkeämme. Se on totta. Paikallisten viljelijöiden tukeminen on loistava tapa vaikuttaa myönteisesti. Lisäksi se edistää yhteisön yhteyksiä ja vahvistaa paikallista taloutta. Uskon, että pienet muutokset päivittäisissä tavoissamme voivat johtaa merkittäviin vaikutuksiin. Oppitunti 29. Olemassaolonäkymät. En tässä elämässä. Minulla on uskomukseni tiukasti paikoillaan. Ei oikeastaan mitään mahdollisuutta. Nykyään olemassaoloon on monia näkökulmia. Se on totta. On kiehtovaa tutkia erilaisia ideologioita ja uskomuksia. Kyllä, erilaisten näkökulmien ymmärtäminen voi laajentaa omaa näköalojamme. Mielestäni on tärkeää kunnioittaa erilaisia mielipiteitä, vaikka emme olisikaan samaa mieltä. Täysin. Terveet keskustelut voivat johtaa henkilökohtaiseen kasvuun ja syvempään ymmärrykseen. Ja on tärkeää arvioida kriittisesti, mihin uskomme ja miksi. Kyllä. Omien uskomuksemme haastaminen voi johtaa vahvempiin vakaumuksiin. Arvostan keskusteluja, jotka työntävät ajattelumme rajoja. Oppitunti 30. Rohkeutta ja voimaa. Olet ollut voiman torni, osoittanut enemmän rohkeutta kuin koskaan unelmoinkaan. Se on paras kohteliaisuus, jonka voin saada. Se merkitsee minulle paljon. Kyllä, sietokykysi haasteiden kohtaamisessa inspiroi ympärilläsi olevia. Kiitos. Uskon, että meillä kaikilla on voimaa voittaa esteet. Täysin. Vaatii paljon rohkeutta kohdata pelkoja suoraan. Kyllä, ja joskus pelkkä muiden tukena oleminen on rohkeutta. Olen täysin samaa mieltä. Toistensa tukeminen vaikeina aikoina rakentaa vahvoja siteitä. Se todella tekee. Yhdessä voimme kohdata kaiken, mitä eteen tulee. Olen kiitollinen siitä, että nurkassani on joku sinunlainen. Oppitunti 31. Etiketin merkitys. Monet ihmiset eivät ymmärrä etiketin tärkeyttä ennen kuin se alkaa kadota. Se on totta. Hyvät käytöstavat ovat usein itsestäänselvyyksiä nykypäivän nopeatempoisessa maailmassa. Kyllä, etiketti edistää kunnioitusta ja ymmärrystä vuorovaikutuksessamme. Täysin. Se luo miellyttävämmän ilmapiirin kaikille mukana oleville. Uskon, että pienet eleet, kuten sanominen, olkaa hyvä ja kiitos, auttavat pitkälle. Ehdottomasti. Nämä yksinkertaiset sanat voivat vaikuttaa merkittävästi jonkun päivään. On kiehtovaa, kuinka etiketti voi heijastaa arvojamme ja kulttuuriamme. Kyllä. Näiden perinteiden säilyttäminen on välttämätöntä harmonisen yhteiskunnan kannalta. Toivon, että useammat ihmiset alkavat arvostaa hyvien tapojen kauneutta. Oppitunti 32. Yksinkertainen tervehdys.
Kävelin hänen luokseen ja sanoin hei, ja hänen kasvonsa muuttuivat välittömästi. Se kuulostaa kiehtovalta. Mitä tapahtui seuraavaksi? Tytön kasvot kirkastuivat, ja hän hymyili minulle lämpimästi. Se on upeaa. Hymy voi todella piristää jonkun päivää. Kyllä, tuntui, että yhteys syntyi sillä hetkellä. On hämmästyttävää, kuinka yksinkertainen tervehdys voi luoda niin iloa. Olen samaa mieltä. Se osoittaa ystävällisyyden voiman päivittäisessä vuorovaikutuksessamme. Täsmälleen. Pienillä eleillä voi olla pysyvä vaikutus muihin. Olen iloinen, että otin aikaa tavoittaakseni hänet. Oppitunti 33. Kehittyvät keskustelut. Nykyään sosiaaliseen elämään tulee uusia alueita, etenkin keskusteluissa. Kyllä, on kiehtovaa, miten viestintämenetelmät ovat kehittyneet ajan myötä. Ihmiset ovat avoimempia keskustelemaan eri aiheista kuin koskaan ennen. Täysin. Tämä avoimuus voi johtaa merkityksellisiin vaihtoihin ja yhteyksiin. Uskon, että on tärkeää käsitellä sekä vakavia asioita että kevytmielisiä aiheita. Ehdottomasti. Keskustelujen sekoitus pitää sosiaalisen vuorovaikutuksen tasapainoisena. On myös hienoa nähdä lisää keskustelua mielenterveydestä ja hyvinvoinnista. Kyllä, tällaisten aiheiden leimautumisen katkaiseminen on ratkaisevan tärkeää. Odotan innolla, miten nämä keskustelut kehittyvät edelleen. Oppitunti 34. Pesula-ilmoitukset. Saanko ilmoituksen, kun pyykkini on valmis noudettavaksi? Kyllä, useimmat palvelut tarjoavat nyt ilmoituksia sovellusten tai tekstiviestien kautta. Se on uskomattoman kätevä. Pidän siitä, että minua pidetään ajan tasalla. Täysin. Se säästää aikaa ja varmistaa, että et unohda pyykkiäsi. Arvostan tekniikkaa, joka helpottaa jokapäiväisiä tehtäviä. Kyllä, on hämmästyttävää, kuinka paljon tehokkaampia asioista on tullut. En malta odottaa, että pääsen kokeilemaan tätä palvelua. Tulet rakastamaan mukavuutta, se todella yksinkertaistaa elämää. Odotan innolla, ettei minun tarvitse enää koskaan huolehtia pyykinpesusta. Oppitunti 35. Digitaalisen lukemisen edut. Kirjojen lukeminen kuulostaa rentouttavalta, varsinkin digitaalisessa muodossa. Kyllä, se on. Mitä muita etuja olet huomannut digitaalisesta lukukokemuksesta? No, useiden kirjojen kuljettaminen yhdessä laitteessa on mahtavaa. Täysin. Nimikkeiden välillä on helppo vaihtaa milloin tahansa. Lisäksi digitaalisissa kirjoissa on usein ominaisuuksia, kuten säädettävä kirjasinkoko. Kyllä, se tekee lukemisesta mukavampaa kaikille. Ja monilla alustoilla voit helposti korostaa ja tehdä muistiinpanoja. Täsmälleen. Se parantaa oppimiskokemusta ja auttaa säilyttämisessä. Olen myös näkövammaisten esteettömyysvaihtoehtojen fani.